Tervetuloa Inderes TVn pariin. Tämän videon aiheena on apetit ja aiheesta puhutaan yhdessä analyytikko Pauli Lohen kanssa. Yhteystä on julkaistu uusi laajaraportti inderes.fihin ja se on siellä vapaasti luettavissa ja linkki siihen löytyy tämän videon alta. Mutta sitten jos mennään aiheeseen, eli morjes Pauli. Morjes Emma. Aika monelle kuluttajalle varmaan apetit on ainakin nimenä aika tuttu, mutta voitaisiin kuitenkin tähän alkuun ottaa tiivistetysti, että mistä yhtiössä on kyse, eli mitä yhtiö tekee? Apetit on tiivistetysti kotimainen elintarvikealan toimija, jolla on vahva integraatio kotimaiseen ruoan alkutuotantoon. He valmistavat kasvipohjaisia ruokia, jalostaa rypsistä kasviöljyjä ja käy viljakauppaa Suomessa ja vähän myös ulkomailla. No, viime vuosina noita panostuksia on käännetty kohti ruokaratkaisut-segmenttiä, niin onko siellä markkinalla paremmat kasvunäkymät kuin sitten taas tuolla valtaosan liikevaihdosta tuovalla viljakaupalla? Joo, tämä ruokaratkaisuthan on niin kuin tulosmielessä apetitin tärkein segmentti, että vaikka liikevaihto on matalampi kuin viljakaupassa, niin kuitenkin kannattavuus on sitten huomattavasti parempi. Ruoan jalostaminen kokonaisuudessaan markkinana ei kasva valtavasti, että enemmänkin niin kuin GDP:n mukana seurailee tämä markkinakehitys. Mutta sitten siellä markkinan sisällä on kuitenkin segmenttejä, jotka kasvaa nopeammin, että apetitilla esimerkiksi tämmöiset niin kuin kasvipohjaiset lisäarvotuotteet, joilla viitataan esimerkiksi tämmöisiin niin kuin kasvipohjaisiin pyöryköihin, jolla voidaan vaikka korvata lihan kulutusta, tai vaikka tämmöiset uudet tuotteet, niin kuin kukkakaalivinksit tai vegenugetit, niin ne on semmoisia, millä voidaan erottautua sit kilpailusta ja saadaan vähän parempia katteita kuin ehkä perinteisillä jalosteilla, jota myös niiden apetitilta löytyy, että ei toki kaikki niin kuin heidän tuotteet ole niin nopeasti kasvavia. Mutta me odotetaan semmoista niin kuin 4-5% kasvua tässä niin kuin 2021-2022 vuosille, että kuitenkin sitten pikkasen yli ton GDP. No, apetit tiedotti tuossa viime vuoden lopulla, että se tuolta Baltiasta myisi noita viljakaupan toimintojaan, ja toi viljakaupan tuloskunto on viime vuosina ollut vähän ailahtelevaa, niin saadaanko tästä nyt lisäpotkua sitten tälle apetitin tuloskäänteelle? No kyllä näin voidaan ainakin toivoa, että tämä viljakauppahan on ollut sijoittajille vähän semmoinen murheen kryyni viime vuosina, ja esimerkiksi nyt 2021 vuonna näyttää, että se on vähän niin kuin peittänyt alle muiden segmenttien onnistumisia. Tulos on vaihdellut rajusti ja viime vuosina on ollut enemmän niin kuin tappiolla kuin voitolla tämä viljakaupan tulos. Yhtiö teki tästä nyt sitten johtopäätöksiä ja tuossa vuodenvaihteen tienoilla ilmoitti, että he pyrkii divestoimaan nämä Baltian toiminnot. Et siellä on jo ostaja löytynyt viljakaupan paikallisille toiminnoille Baltiassa ja se kauppa menee sitten läpi, jos kilpailuviranomaiset sen hyväksyy, mitä me pidetään kyllä todennäköisenä. Tämä divestointi voisi yhtiön mukaan tervehdyttää viljakaupan marginaaleja, ja meidän mielestä ainakin niin kuin riskitaso pienenee. Toki edelleen niin kuin on vähän kysymysmerkki tämän niin kuin segmentin kannattavuus. Jatkossa keskitytään enemmän Suomeen, ja näitä tappioita on ilmeisesti tullut enemmän niin kuin ulkomailta, mutta ei me vieläkään odoteta, että tämä olisi niin kuin mikään rahasampo tämä viljakauppa. Et enemmänkin odotetaan semmoista pientä positiivista kassavirtaa ja sitten neutraalia tulosvaikutusta. Ja toki sit jos toi niin kuin tulos kääntyy tappiollisesta neutraaliksi, niin silläkin on jo niin kuin nettona positiivinen vaikutus konsernin tulokselle. Toi viljakaupan markkina nyt itsessään ei ole mikään kauhean niin kuin houkuttelevaa, koska se ei juurikaan kasva ja siellä on vähän tuo kilpailu kiristynyt. Sitten taas ollaan aika niin kuin riippuvaisia satokausista ja niin kuin kotimaisesta viljan tuotannosta. Ja kun sadot on ollut laskemaan päin, niin sitten on käynyt niin, että sitä viljaa ei ole riittänyt myytäväksi esimerkiksi ulkomaille asti. Ja se on sitten ollut apetittiviljakaupalle tämmöinen niin kuin hidastava tekijä. Tämä käynnissä oleva strategiakausi jatkuu vielä tuonne 22 vuoden loppuun asti, mutta jos tässä kohtaa vähän katsotaan, että miten, tai yritetään arvioida, että miten se on mennyt esimerkiksi taloudellisten tavoitteiden kannalta, niin miten sä arvioisit ja miten tällä strategiakaudella on nyt suoriuduttu?
Joo, tässä on kyllä niinku suoriuduttu mun mielestä ihan hyvin ja edistytty siihen lähtötilanteeseen nähden. Että tässä on tosiaan ennen tätä strategiakautta tehtiin divestointeja ja hankkiuduttiin tämmöisistä vähän niinku heikommista liiketoiminnoista eroon, erityisesti tuolla ruokaratkaisujen puolella. Ja sen jälkeen on sitten panostettu näihin kannattaviin toimintoihin, että on ruokaratkaisuissa tehty Säkylään uutta pihviä pyörykkälinjastoa, missä voidaan näitä kasvipohjaisia lisäarvotuotteita tehdä. Ja Pudasjärven pizzatehtaaseen on panostettu ja myöskin ruoan vientiin panostettu. Semmoisia hyviä asioita tehty ja sitten on vielä toki tämä niin kuin öljykasvituotteiden rypsi-ingredientti, eli tällainen niin kuin, rypsin jalostuksen sivuvirroista pyritään tekemään tämmöinen terveellinen ainesosa, jota voitaisiin sitten myydä elintarviketeollisuudelle, ja tämä voisi sitten olla myös niin kuin semmoinen tulevaisuuden ajuri. Mutta tämmöisiä ihan niin kuin hyviä asioita on tekeillä. Numeroiden valossa yhtiö tavoitteli 14 miljoonan euron käyttökatetta ja 8% sijoitetun pääoman tuottoa. Totta kai lähtötasoon verrattuna ollaan niin kuin edistetty hyvin, että kun lähdettiin melkein nolla käyttökatteesta vuonna 2019 ja sitten sijoitettu pääomatuotto oli negatiivinen, niin nyt päästään niinku semmoiseen 10-20% alle näiden tavoitteiden, eli kuitenkin siellä selkeästi positiivisen puolella, ja se suunta on ollut hyvä. Mutta ei ehkä ihan noihin niinku tavoitteisiin sit kuitenkaan, ainakaan meidän ennusteilla. No Suomessa tuo elintarvikesektorin kilpailukyky on aika heikko, niin miten sä näet nuo yhtiön mahdollisuudet kansainvälistyä tai parantaa täällä Suomessa tätä kilpailukykyään? Joo, tosiaan tuohon kansainväliseen myyntiin, niin siihen on nyt jonkun verran panostettu ja sitä on ihan saatu hyvin eteenpäin, että ruokaratkaisussa se taitaa olla jo nyt niin kuin 10% sen segmentin myynnistä. Se on toki niin kuin pitkä polku ja askel kerrallaan tapahtuva asia, että sieltä esimerkiksi niin kuin pikavoittoja sinällään odoteta, mutta kyllä se pitkällä aikavälillä voi sitten parantaa yhtiön kasvumahdollisuuksia ja myöskin niin kuin kilpailukykyä siinä mielessä, että jos vaikka kehitetään uusia tuotteita, niin niitä voidaan sitten myydä useimmille markkinoille, ja sitä kautta sitten niin, se kustannus, mikä vaikka tuotekehityksessä syntyy, niin se sitten jakautuu paremmin useammalle eri markkinoille. No entä sitten, jos puhutaan vähän noista riskeistä, niin mitkä riskit on tämän yhtiön kannalta niin kuin oleellisimpia? Joo, tämän viljakaupan Baltian toimintojen divestointien ansiostahan riskiprofiili pikkasen on parantunut, mutta toi viljakaupan kannattavuus on kyllä edelleen kysymysmerkki jollain tasolla meille, ja se on yksi tällainen merkittävä riski. Sitten ruokaratkaisuissa ehkä, vaikka se on kehittynyt tosi hyvin ja kannattavuus parantunut, niin pieni epävarmuus ehkä liittyen tuohon, että miten tämä korona sitten, onko se voinut jopa tukea vähän tätä kannattavuutta, kun myynti on painottunut enemmän tuonne ruokakauppoihin. Että voiko siinä olla tämmöistä niin kuin pientä elementtiä, mikä voisi sitten jossain vaiheessa purkautua tai normalisoitua. Mutta missään tapauksessa tämä koko niin kuin kannattavuusparannus ruokaratkaisusegmentissä ei ole vaan koronan aikaan saannosta, vaan kyllä siellä on myös yhtiö tehnyt oikeita asioita. Ja sitten on toki tämä niin kuin perinteinen ongelma, että kun kannattavuusmarginaalit on kuitenkin melko ohuita, niin sitten satokaudet ja markkinahintojen muutokset pystyy heiluttamaan yhtiön tulosta välillä aika voimakkaastikin. No entä sitten viimeisenä toi arvostus, niin miltä se tällä hetkellä maistuu? Joo, me katsotaan ensisijaisesti tuota tulospohjaista arvostusta, ja siellä niin kuin, jos katsotaan 21 lukuja, niin toi tämänhetkinen osakekurssi ei ole perusteltu, selkeästi niin kuin kalliimpi suhteessa verrokeihin toteutuneiden lukujen perusteella, mutta sitten jos meidän nämä tulosparannus ennusteet toteutuu vuodelle 2022, niin sitten tämä arvostus alkaisi olla jo linjassa verrokkien kanssa, ja sitten se olisi niin kuin aika fair tämä nykykurssi. Mutta me ei kuitenkaan nähdä siellä niin kuin semmoista riittävää nousuvaraa, että haluttaisiin kääntyä tässä niin kuin positiiviseksi. Sitten jos katsotaan tasapohjaista arvostusta PB-mittarilla, osake on vähän niin kuin kalliimpi kuin mitä aiemmin, mikä varmasti heijastelee tätä yhtiön parantunutta tuloskuntoa viime vuosina, mutta nyt ollaan niin kuin PB-luvulla jo lähellä yhtä, eli 0,9, kun aiemmin ollaan pyöritty selkeästi alle tämän niin kuin ykkösen. Verrokkeihin verrattuna PB-luku on edelleen niin kuin
selkeästi edullisempi kuin muilla yhtiöillä, mutta historiallisten tasojen yläpuolella. Sitten osien summalla me ollaan sillä pyritty hahmottamaan, että mistä tämä Apetitin osakkeen arvo muodostuu, ja siellä voitaisiin löytää vielä pari euroa nousuvaraa, jos yhtiö divestoisi tämmöisiä heikompia liiketoimintojaan, mutta me ei ole sen varaa nyt kuitenkaan lähdetty laskemaan, koska nämä on aina hyvin epävarmoja, että toteutuuko tämmöiset divestoinnit. Osinkotuotto on edelleen ihan hyvä, reilu 3% vuoden 2021 osingolla, ja jos tuloskäänne toteutuu vuonna 2022, niin tämä osinkotuotto voisi nousta sitten yli 4% jo ensi vuonna, että se näyttää edelleen niin kuin ihan hyvältä, mutta ja tukee jollain tasolla arvostusta, mutta ei kuitenkaan nähdä riittävää nousuvaraa tällä hetkellä. No, kiitos Pauli oikein paljon kaikista kommenteista, ja se laajaraportti tosiaan löytyy sieltä inderes.fi:stä tuon linkin takaa. Ei muuta kuin lukekaa analyysejä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.